kaisu.tapiovaara@helsinki.fi, mutta se on siinä lomakkeessa. Niin oma nimi ja henkilötiedot osoitteineen, niin sen voi tilata niinkin. Ja kirja julkistetaan 11.11.11 kello 11. Ja sinä päivänä Kouvola-talolla, jossa tämä julkistaminen on, niin näitä kirjoja voi lunastaa. Ne, jotka on ennakkoa tilannut, niin sillä hinnalla, ennakkotilaushinnalla. Siellä on listat kaikista tilanneista. Eli siellä voi niitä ostaa sillä hinnalla, kun se ennakkotilaushinta on. Toinen mahdollisuus on ostaa niitä saman päivän iltana kello 17 täällä kirjastossa. Täällä on sellainen rääppiäisjulkistustilaisuus. Eli samana päivänä niin myöskin täällä kerrotaan siitä kirjasta. Ja mielellään käteisellä, koska ei ole tällaisia pankkikorttisysteemeitä tuolla Kouvola-talolla. Ja ne, jotka ei pääse sitä lunastamaan, niin niille lähetetään postissa kirja ja lasku. Näin yksinkertaisuudessaan. Eli ne, jotka tulee sinne ostamaan itse sen kirjan, niin voi ostaa siellä, ja jotka ei pääse, niin semmoisille sitten lähetetään. Toivottavasti mahdollisimman moni pääsee sen lunastamaan. Nimikirjoituksen saa niin monta, kun siinä ennättää sitten kirjoittaa. Ja sitten kun tässä melkein kaikki ollaan tuttuja, niin ainakin toisen puoliskon, eli minun nimikirjoituksen saa kyllä myöhemminkin, mutta Pentti Airiosta en tiedä, että tässähän on tosiaan, niin kuin Pentti Airio on tällainen niin kuin oikein kunnon tiedemies, tutkija, sotatieteen tohtori, prikaatikenraali, ollut rukin johtajana ynnä muuta, että alue on hänellekin hyvin tuttua, ja Pentti on ollut tässä sitten toisena kirjoittajana, ja minä olen sitten tuonut tähän tämmöistä paikallista näkökulmaa, joka on ollut tämän kirjan semmoinen pääpointti tietenkin, että se ei kerro mistään yleisistä ajan historian tapahtumista, vaan nimenomaan näistä meidän, semmoisena keskiönä on Kouvolan nykyinen kaupunki plus Iitti. Ja tämä on niin kuin tämä Kouvolan seudun alue, ja totta kai eihän historiasta voi puhua pelkästään sillä tavalla, että puhutaan Kouvolasta. Siinä totta, on mukana muutakin, yleisempääkin historiaa, mutta että se näkökulma ja keskiö on täällä. Että se on niin kuin tämän kirjan idea. Ja toivon mukaan se on yritetty kirjoittaa sillä tavalla, että sitä on mukava lukea, eikä se ole tiedemiehille kirjoitettu, kun ei tässä nyt olla ainakaan minä itsekään mikään tiedemies. Ja kuvia siinä on yli 300 kuvaa, tosi paljon. Siinä on ollut kauhean homma etsiä ja löytää ja värkätä niitä kuvia, mutta ne tekee siihen oman sävynsä, että varmaankin semmoinen ihan luettava hyvä kirja. Jos jollakin on vielä epäselvää sitten tästä tilausmenettelystä, niin me voin antaa verestää vanhoja opettaja muistoja ja antaa tukiopetusta tämän tilaisuuden jälkeen sitten vielä. Mutta että eiköhän tämä ole ihan selvä asia. Että hyvin yksinkertainen menettely. Odotellaan vielä muutama minuutti, että aloitetaan Jämtille, jos joku sattuu tulemaan vasta viime hetkillä, niin katsellaan sen aika tuommoisia vankkurin kuvia. Sen verran siitä kerron, että tarinan mukaan niissä on istunut Kustaa III. Nämä on Kouvolan kaupungin museossa olevat vankkurit, jotka on tuotu, tai enää mitkä on vankkurit, kun kiesitkös nämä on, vai miksikäs näitä nyt saa? Rillat. Kouvolan kartanosta ne on tuotu Kouvolan kaupungin museoon, ja tosiaan niin ainakin tällainen tarina tähän liittyy, että Kustaa III olisi täällä ollessaan niissä matkannut, mutta että puhutaan näistäkin sitten kohta vähän enemmän.
Se rupesi itsekseenkään vaihtamaan. Ei se vaihtanut kuin sen yhden kuvan. Niin just, joo. Mystisiä juttuja. No ei se mitään. Onko nämä nyt hyvät nämä valot sun mielestä? Onko hyvät jo? Valot? Eikö me kysytty, että tuolla on toi kuva? Joo, nämä periaatteessa tästä voisi vieläkin sammuttaa. Sammutapa Vesku vielä toi yksi valo tuosta. Sammuta vielä toikin tuosta, tämä etumainen. Niin. Eihän tämä periaatteessa valoja tarvitse, jos sulla on vielä parempi kuvata, niin me ollaan ennen meidän äiti aina sanoi, että ollaan kaikki samannäköisiä, kun pannaan valot vähän pimeämmäksi. No niin, kello taitaa olla puoli 6:17:30, niin aloitetaan taas. Tässä on tosiaan tällaiset kiesit, rillat, herrasväen vaunut Kouvolan kylän kartanosta, jossa tarinan mukaan on tämä Kustaa III matkustanut täällä ollessaan. Ja nyt kun puhutaan Kustaan sodasta ja Kustaa III, niin varmaan se on semmoinen aihepiiri, josta on kaikkein eniten näitä tarinoita ja kaiken näköisiä hänen yöpymisiinsä ja
matkaamisiinsa ja ynnä muihin liittyviä juttuja. On ollut kiven takana seuraamassa Valkealan taistelua, katsonut vuorelta Anjalan kartanon tulipaloa Anjalassa. Onpa kuulema ollut haavurinakin Jaalassa, on korvaan haavoittuneen sotamiehen korvan paikannut ja ollut niin kuin lääkintämiehenä. Ja ensimmäisenä urhoollisena ylittänyt Kymijoen Mäki-Kouvolan kohdalla, kun on ollut joen ylitys, ripustanut reppuaan töpsymäntyyn, ynnä muuta, ynnä muuta. Nyt täytyy tietysti sanoa, että tarinat on aina sellaisia, antaa niin sanotusti lihaa luitten päälle ja ne on hienoja ja hyviä, mutta että osa niistä on varmastikin vain tämmöisiä tarinoita, jotka on jostakin lähtenyt elämään ja ei välttämättä nyt ehkä vaikkapa lääkintämiehen osa tai joku tällainen nyt ihan kirjaimellisesti pidä paikkaansa. Mutta että niihin ei kannata huomiota kiinnittää, ne on kuitenkin tällaisia hienoja Kustaaseen liittyviä tarinoita, jotka meidän seutukuntaan liittyy. Mutta ennen kuin tähän itse varsinaiseen sota-asiaan mennään, niin vähän taustaa. Tämä Kustaa III ja Venäjän keisarina Katariina Suuri, hehän oli serkuksia. Ja Venäjän keisarihuoneen ja Ruotsin valtaistuimen tällaiset sukulaissuhteet, ne oli kohtalaisen läheiset silloin 1700-luvun puolen välin jälkeen. Venäläiset hän asetti Adolf Fredrikin Kustaan isän kuninkaaksi. Se määrittivät siitä kuningasta, niin hyvä tulee, kun Ruotsi oli hävinnyt tämän hattujen sodan. Ja sitä kautta, tämä muuten oli tämä Adolf Fredrik, saksalainen ruhtinas, ja kun myöskin täällä Venäjän hallitsijasuvussa oli sinne yhteyksiä, niin tämä Ruotsin kuningas oli loppujen lopuksi Venäjän tsaarin, tämän Katariinan pojan, holhoja. Että tämä ei ollut kovin pitkään tsaarina tämä Katariinan poika, kun korjaan tämän hänen Elisabetin poika, joka meni naimisiin tämän Katariinan kanssa. Että Katariinahan sitten hämärissä olosuhteissa vähän siirtyi valtaistuimelle ja luultavasti murhautti tämän aviomiehensä. Mutta joka tapauksessa tämmöisiä todella omalaatuisia suhteita oli valtaistuinten välille. Ja tosiaan Katariina ja Kustaa oli serkuksia, äidit oli sisaruksia, saksalaisia tämmöisiä ruhtinattaria. No 1767 Venäjä, Preussia ja Tanska teki oikein sopimuksen keskenään, että jos Ruotsissa ruvetaan taas pullistelemaan, niin yhdessä pannaan Ruotsi kuriin. Eli tämä koko aika oli sellaista hyvin epäluulosta. Venäjä-Ruotsi koko ajan kyti tällainen epäluulo valtakuntien välillä näistä sukulaisuussuhteista huolimatta. Ja Katariina lähetti tällaisen kenraalin A.I. Pipikovin tutkimaan tätä vanhan Suomen aluetta, eli myöskin näitä Kouvolan alueita nimenomaan silmällä pitäen sitä, että saadaan puolustusjärjestelyt kuntoon. Ja tämän kenraali Pipikovin matkan tuloksena Tuohikottiin perustettiin tämmöinen, se ei ollut se varsinainen varuskunta. Usein ehkä on pikkusen väärää tietoa siitä, että Tuohikotin oikein iso varuskunta olisi tällöin perustettu, mutta 1769 sinne perustettiin tämmöinen niin sanottu varustus. Se oli vähän pienempi, kai sielläkin jotain rakennuksia oli, mutta se ei ollut vielä se varsinainen varuskunta, jonka vasta seuraava kenraali, eli Kustaan sodan jälkeen tänne linnoitusketjun rakentanut kenraali Suvorov rakensi sitten sen Tuohikotin varsinaisen varuskunnan. Tämä oli tämä Tuohikotti tukkimassa tätä, viime kerralla puhuin sitä Ylisen Viipurintien pohjoisempaa linjaa, joka kulki tuolta Valkealan kautta. Ja se Pipikou huomasi, että sieltähän on väylät auki, ihan siellä ei ollut mitään. Ja sitä varten tämä Tuohikotin varuskunta, varustus siihen perustettiin. Ruotsulaan oli jo silloin Turun rauhan jälkeen, 1743 jälkeen, alettu tehdä tätä varustusta sinnekin, rajavarustusta. Pipikov vahvisti sitäkin.
Ruotsulan varustushan on syntynyt monessa vaiheessa, että sitä silloin se aloitettiin, tehtiin ensimmäinen jonkun näköinen heti Turun rauhan jälkeen, sitten tämä kenraali Pipikov vahvisti sitä ja lopullisen muotonsa se sai sitten osana näitä Suvorovin rakennelmia, joista kohta vähän selviävät vähän paremminkin, ne oli valtavat linnoitustyöt. No, Ruotsulan reduktio on tämän näköisenä esimerkiksi, tämä on ihan tänä kesänä tai viime keväänä otettu kuva, että sehän on tämän näköisenä siellä näkyvissä tänäkin päivänä vielä. No Kustaa teki tällaisen, sanotaanko niin kuin vallankaappauksen omassa maassaan 1772. Hän oli vuotta aikaisemmin tullut kuninkaaksi, kun isä oli kuollut. Ja silloinhan Ruotsissa oli säätyjen valta, säädyt lähestulkoon, käytännössä aatelisto päätti asioista. Ja Kustaa tosi kätevällä operatsuunilla pakotti nämä säädyt siirtämään vallan itselleen ja sai siitä tietenkin vihat päällensä, josta hän sitten kärsi koko hallitsijakautensa ajan. Aatelisto ei Kustaasta tykännyt yhtään. No, näihin samoihin aikoihin aloitettiin niin sanottu rekognosointikartoitus Ruotsin puoleisella rajalla, eli se on tällainen sotilaskartoitus, ei mitään uusia karttoja piirretty, vaan upseerit ratsasteli tuolla pitkin rajalinjaa ja tutki, mitä pitäisi varustaa, mihin pitäisi rakentaa, mitäkin. Ja tämän tuloksena syntyi muun muassa Jaalan redutti, Jaalan varustus, niin kuin viime kerralla jo siitä pikkusen puhuinkin. Sen paikka on tuossa keltaisen nuolen kohdalla, tuossa on Jaalan kirkko. Tämä Ylisen Viipurintien pohjoinen linja meni tästä Jaalan läpi ja siitä jatkuu kohti Verlaa tai Pyörylää ja siitä joen yli. No tämä Jaalan linnoitus, niin se ei oikein taisteluun joutunut koskaan. Se oli tarkoitus, että siinä olisi ollut vahvimmillaan komppanian verran sotilaita, mutta että ei siinä koskaan sitä täyttä määrää ollut. Se oli hyvin kevyesti miehitetty ja joka kerta, kun se olisi niin kuin ikään kuin taisteluun joutunut Kustaan sodan kesänä, viimeisenä sotakesänä, kun kasakat tuli Jaalaan, niin varusväki lähti, otti ritolat. Ja sama juttu kävi Suomen sodan aikana 1808, kun venäläisten pienempi osasto tätä kautta hyökkäsi. Varusväki myöskin lähti. Varmaan teki ihan viisaasti tietysti siinä, kun ei se vahvuuskaan ollut kuin vähän toistakymmentä miestä. No näihin aikoihin Savon prikaatin, tai tulevan Savon prikaatin komentaja, siellä oli jo joukko-osasto, mutta Savon prikaati tuli vasta 1775. Siellä oli Yrjö Maunus Sprengpurten. Ja tämä liittyy näihin Kustaan sodan tapahtumiin sillä tavalla, että Sprengpurtenhan loikkasi venäläisten puolelle ja kohosi siellä kenraaliksi. Hän oli Kustaan vallankaappauksen aikana hyvin kova Kustaan tukimies, mutta riitautui sitten. Oli luonteeltaan hyvin oksikas ja särmikäs mies ja varmaan meni jutut vähän kampoihin. Ei tullut sopivia virkoja ynnä muuta. Ja Sprengpurten loppujen lopuksi loikkasi Venäjän puolelle ja kohos siellä kovaan arvoon, muun muassa oli Suomen ensimmäinen kenraalikuvernööri sitten, kun Suomi liitettiin Suomen sodan jälkeen Venäjään. No toinen tällainen asioihin liittyvä mies oli Johan Anders Jägerhorn, joka oli tämän Sprengpurtenin oppilas, oli myöskin täällä Prahe-linnan kadettikoulussa oppilaana, oli ihaili Sprengpurtenia. Ja loppujen lopuksi hänkin painui Venäjälle erinäisten vaiheiden jälkeen. Molemmat oli myös tällaisia itsenäisyysmiehiä. Asiaa voi lähestyä siltäkin näkökulmalta, että he kannatti Suomen irtautumista Ruotsista loppujen lopuksi. Ja liittyminen Venäjään olisi ollut vain semmoinen välivaihe Suomen itsenäistymiseen. Täällä perustettiin Suomen linnassa myöskin semmoinen Valhalla seura 1770-luvulla. Se oli aluksi tällainen Kustaan tukiseura,
Mutta sitten siitä vähitellen tuli tämmöinen salaseura, jonka pyrkimyksenä oli oikeastaan Suomen itsenäistyminen ja irtaantuminen Ruotsista. Ja nämä on niinku siellä taustalla, kun tuossa kohta puhutaan Liikkalan nootista ja tuota Anjalan liitosta ja näistä herroista ja varsinkin Jägerhornista, joka ei ollut kovin korkea-arvoinen upseeri, mutta oli kuitenkin niinku ihan huippuasemassa niinku näissä näiden asioiden eteenpäin viemisessä. Se juontaa sinne Valhalla seuraan ja tietysti siihen hänen aatelismies taustaansa ynnä muuhun, että ja pelkkä upseeriarvo ei selitä hänen täyttä arvonantoaan. No Kustaan vallankaappaus säikytti tätä serkkutyttö Katariinaa sen verran kuitenkin, että hän lähetti uudestaan kenraalin 1770-luvulla tänne niin sanottuun vanhaan Suomeen, eli näille alueille. Asialle hän pani tällaisen kaikista parhaan kenraalinsa, joka ei itse olisi lähtenyt millään tänne. Tämä Suvorov ei yhtään tykännyt tämmöisistä, että hänet tällaisiin omasta mielestään täysin toisarvoisiin hommiin määrätään, että hän olisi tykännyt olla taistelutantereilla. Hän ei hävinnyt yhtään taistelua, mihin hän ikinäkään osallistui. Että hän on Venäjän historian maineikkain kenraali. No tämä Suvorov, väitetään ihan sellainen pätevä tiedemies tohtori Kauko Rekola ihan sanoo näin, että Suvorov osasi suomea. En tiedä, mistä hän olisi sitä oppinut, mutta varmaankin näin oli. Hän ainakin jotenkin ymmärsi sitä. Tämä oli yksi syy, miksi hänet tänne laitettiin. Hän kulki siviilivarusteissa sekä täällä Venäjän puolella, mutta kävi myöskin rajan joen toisella puolella ja tutkaili, että mitäs ihmiset on mieltä Kustaa kolmannesta ja hänen vallankaappauksestaan. Ne vähän teki tämmöistä myöskin mielialamittausta. Mutta samalla myös sotilaallisia juttuja kattoja. Tämä Suvorovin käynnin perusteella perustettiin tänne Marttilaan, eli myöhempään Taavettiin, linnoitus. Se rakennettiin ensimmäisessä muodossaan, jonka piirustus on tässä vieressä, se oli vähän pienempi kuin mitä se loppujen lopuksi sitten tuli, niin aloitettiin jo 1773. Nimi oli Marttila siihen aikaan. Tämä tiehän oli rakennettu Haminasta sinne Marttilaan ison vihan jälkeen, kun raja tuli tällaiseksi, tuossa on tuollainen omalaatuinen lenkura tuossa, mutta Viipuri jäi tänne Venäjän puolelle ja yhteydet katkesi tänne pohjoiseen Suomeen, niin piti saada yhdystien. Siitä tehtiin se nykyisinkin olemassa oleva Hamina-Taavetti-tie. Marttila-nimi oli, siinä on kaksi selitystä, että piirustukset vahvistettiin tämmöisen pyhimyksen David Silunskilaisen päivänä. Toinen selitys on, että siellä olisi ollut sellainen upseeri Davidov, joka johti niitä töitä, mutta luultavasti tämä pyhimysselitys on se, joka pitää paikkansa. Tämä muuten tämä lenkura tehtiin silloin 1721 Uudenkaupungin rauhan jälkeen sitä varten, että täällä on hienot graniittialueet täällä Virolahdella. Ja venäläiset halusivat ne itselleen. Ja siihen tehtiin vaan rauhansopimuksessa tuollainen lenkki. Ja näistä Virolahden graniiteista on rakennettu muun muassa Iisakin kirkon mahtavat pylvään. Hyvin paljon näitä Nevan rantavallituksia ynnä muuta, että tätä kiveä on viety sinne paljon tuosta. Et siitä johtuu tuommoinen kummallinen lenkura tuossa, että tämmöistä, eikö se vähän viime sotien jälkeenkin Wärtsilän ynnä muiden takia tämmöisiä lenkuroita rajaviivaan tullut. Tämmöistä se rauhanteko on. No Kustaan sodan jälkeisissä niin sanottuissa tämän Suvorovin linnoitustöissä, mä puhun tässä samanaikaisesti vähän näistä, myöskin näistä linnoituksista, koska nämä liittyy hyvin kiinteästi tähän Kustaan sotaan. Eli tämän Kustaan sodan jälkeen tämä sama maineikas kenraali, joka oli jo silloin 1770-luvulla käynyt täällä Taavettia perustamassa, niin hänen hommakseen annettiin oikein todella läpipääsemättömän linnoituslinjan rakentaminen. Ja tämä Taavetti oli yksi keskuslinnoitus siinä hommassa, ja tässä on niinku sen myöhemmän Taavetin linnoituksen piirustus. Tämä alkuperäinen oli vain pieni osa sitä.
Siellä oli 102 tykkiä ja 3600 miestä suunniteltiin varusväeksi tähän Taavetin linnoituskaupunkiin. Tiet meni sen läpi, että se oli niin kuin tietyllä tavalla mahdottomuus ohittaa. Tässä on tämä Suvorovin linnoitusketjujen suunnitelma, eli tähän perustui siihen, että tämä Katariina Suuri järkytty, kun Venäjän pyhää maata ruotsalaissotilas Saapas loukkasi, ja hän oli sitä mieltä, että näin ei ikinä enää saa tapahtua. Tämä älköön koskaan toistuko, ja pani Suvorovin, joka pitkin hampain lähti asialle taas Haminassa asui, johti näitä linnoitustöitä, ja näistä tuli tällainen kolmitasainen ketju, joista ensimmäisen Pietarin suojana muodosti Kronstadt, Viipuri, Käkisalmi. Toinen oli Hamina, jota vahvistettiin. Siellähän oli linnoitukset jo, mutta niitä vahvistettiin. Taavetti, jota myös vahvistettiin. Ja Lappeenranta, jota rajusti vahvistettiin Suvorovin töissä. Kokonaan uusia linnoituksia rakennettiin Ruotsinsalmeen, Kyminlinnaan, Liikkalaan, Uttiin, Järvitaipale, Kärnäkoski. Tänne valtavat kanavajärjestelmät, melkein kilometrin pituisia kanavia, siellä saa sisävesilaivaston reiteiksi, kun muuten Saimaalla ei Savonlinnaan asti päässyt, kun olisi pitänyt koukata Ruotsin kautta. Savonlinnaan rakennettiin vedenottamista varten lisä tämmöinen linnoitus. Eli tämä alkoi täältä, se on kai Fort Katariina siellä Kotkan edustalla, oleva uloin saa linnoitus siitä tuonne Savonlinnaan asti. Todella valtavat hommat tehtiin tämän Kustaan sodan jälkeen. Samalla vahvistettiin Inkeroisissa ollutta, Lauttarannan tien päässä ollutta varustusta, jotka oli tämmöisiä rajavartiolinnakkeita. Samoin sitä Ruotsulan reduttia. Ne oli ihan hurjat työt. No Kustaan sodan taustalla oli, niin kuin jo tuossa alussa mainitsin, niin tällaiset sisäpoliittiset vaikeudet. Tämä hallitsijoiden keinohan on ollut aina, että kun on sisäpolitiikassa vaikeaa, niin pannaan sota pystyyn, niin kaikkien katseet suuntautuukin siihen sotaan, ja ollaan yhdessä miehin pahaa vihollista vastassa, ja kuninkaan törppöilyt unohtuu. Tämä oli yksi syy, minkä takia hän aloitti sodan. Toisaalta Kustaa oli tämmöinen teatraalinen luonteeltaan ja hän ihaili Karle 12. Halusi tulla myös suureksi sotakuninkaaksi ja saada mainetta sotakentillä ja nostaa Ruotsi entisiin suuruuden ajan loistoihinsa. Mutta oli myöskin semmoista todellista syytä, että tämä Venäjä koko ajan katso vähän nyrein silmin Ruotsia ja sieltä aiheutuvaa uhkaa. Ja Katariina teki näitä sopimuksia naapureiden kanssa, muun muassa Tanskan kanssa 1780-luvulla. Ja ehkä tässä muilta hommilta keritään, niin pannaan serkkupoikakin kuriin vielä. Ihan oli aihettakin tietysti iskeä ensin. Ja kun Venäjä joutui Turkkia vastaan sotaan, 1787, niin Kustaa ajatteli, että nyt. Että vaikka se Venäjä oli iso maa, niin ei siinä sen ajan armeijassa kuitenkaan niin tolkuttomasti miehiä ja resursseja ollut. Että kun siellä oli armeijat Turkin rintamalla, niin ei Venäjällä täällä Suomen rintamalla ollut kun sodan alkaessa kuin joku 14-15 000 miestä. Että se oli ihan tavallaan realistinen aatos Kustaa. Mutta ongelmana oli, että sen verran vaikka hän itsevaltias olikin, niin kuninkaalla ei ollut oikeutta aloittaa hyökkäyssotaa. Ja hän keksikin tällaisen juonen Samon prikaatin silloiselle komentajalle eversti Hestfergössä nyt oli nimeltään, annettiin jo ohje, ja kai lähetettiin uniformutkin komppanialle. Tukholman kuninkaallinen räätäli teki venäläiset uniformut. Ja oli käsky, että komppania pukeutuu venäläisvormuihin ja hyökkää Suomen puolelle. Ja näin saadaan niin kuin syy sotaan. Mutta kävi tämmöinen tavallaan hyvä, onnellinen sattuma, että siellä eksyikin venäläispartio Puumalassa samaan aikaan Suomen puolelle. Ja ei tarvinnut tätä omaa hyökkäystä.
Kustaa välittömästi käski joukot rajan yli ja eversti Kurt von Stedinkin johdolla marssittiin piirittämään Olavin linnaan, jonka piiritys alkoi 2. heinäkuuta 1788. Se Olavin linnan piiritys kesti vajaat 2 kuukautta. En tiedä, olisiko se ollut mahdollista vallottaa. Siellä oli nimittäin semmoinen venäläinen käsipuoli everstiluutnantti vaan komentamassa ja 200 miestä. Ei siellä ollut sen isompaa miehitystä. Mutta en tiedä, varmaan tämä Stedinkin ei ollut myöskään oikein varma, että onko tämä nyt sota vai eikö tämä ole sota vai mikä tämä oikein onkaan. No, joka tapauksessa sitä vaan piiritettiin ja odotettiin, että nälkä ajaa venäläiset ulos, jota se ei sitten kuitenkaan tehnyt. Piiritys piti aikanaan lopettaa. Kustaa lähti Suomeen. Tarina kertoo, että hän oli ajoittanut, päivä oli määrätty justiinsa samaksi, joka oli Kustaa toinen Adolfin lähtöpäivä 30-vuotiseen sotaan. Vähän pientä teatteria piti aina olla matkassa. Ja myös näin kertoo tarina, että Kustaa oli lyhennyttänyt Karle 12 miekänsä. Karle oli iso mies ja miekkakin sitä myöten. Ja Kustaa, kun olisi sen miekan pannut vyölle, niin se olisi laahannut maata. Piti vähän lyhennyttää sitä ja tarina kertoo, että myös Värälän rauhanneuvotteluissa oli sama miekka hänen vyöllään. Että en tiedä, kuuluuko tämä myös näihin sarjaan tarinoita, mutta ihan mukava juttu kuitenkin. Kustaa tuli Elimäelle Peippolan kartanoon, jossa oli ylipäällikkö, tämän Kymijoen ylipäällikön, Kymijoen rintaman ylipäällikön Karle Kustaa Armfeltin päämaja. Katsokaa, kun iso järvi on ollut Elimäen kirkon takana. Tässä on venäläisten topografikartta 1800-luvun lopulla tehty. Se kuivatettiin vasta 1950-luvulla tämä Elimäen järvi. No, tänne saapui tämä kuningas, mutta että jo näistä sotavalmistelut oli aloitettu jo aikaisemmin. Joukkoja oli mobilisoitu rajalle jo toukokuusta lähtien, että se päätös hyökkäyksestä oli tehty jo aikaisemmin. Tämmöinen tie tehtiin Elimäelle. Siellä on vielä tänäkin päivänä kuin Pitkän sillan tie. Elimäeltä Anjalaan, Villikkalan kautta Anjalaan menee tie, josta osa on Pitkän sillan tie. Se on vähän outo nimi, kun ei siellä ole vettä lähelläkään. Mutta se on Kustaa kolmannen aikanaan vahvistuttama tie. Tässä oli suoalue siihen aikaan. Ja kun suunniteltiin, että siitä kolonnat ja sotaväkiosastot marssii, niin eihän ne olisi päässyt sen suoalueen yli. Tähän rakennettiin kilometrien pituinen kapulasilta. Ja se on niin kuin se pitkä silta. Ja siitä tulee tänäkin päivänä siellä, tämä on yksi näitä, kun vaan se, jolla on korvat, niin kuuntelee näitä historian juttuja, niin Pitkän sillan tienviitassakin kertoo Kustaa kolmannen sodasta. No, rajavartiostoja, näitä varustuksia vahvistettiin. Siinä on Keltin voimalaitokselta Kuusankoskelle päin. Rauhanajan miehitys, korpraalia 12 sotamiestä vaihdettiin jalkaväkikomppaniaksi 84 ratsumieheksi, rakunaksi. Lisäksi tykki tuotiin sinne. Ponttonilauttoja tehtiin näillä ylimenopaikoilla nopeuttamaan sitä ylitystä tietysti, että jos pelkästään yhdellä lautalla joku sotaväkiosastokin yli viedään, niin siinähän menee vaikka kuinka kauan. Että kaikkea tämmöisiä sotavalmisteluja piti Kymijokin varressa tehdä. Jo tuohon aikaan pioneereilla oli kehittynyt kaiken näköistä meininkiä, muun muassa tämmöisiä ponttoonikärryjä oli. Ja tuossa on kuva Kustaan sodan aikuisesta tämmöisestä ponttoniveneestä, jonka avulla tehtiin muun muassa siltoja sitten, vaikkapa tämän Kymijoen yli. Kenties juuri tällaisia vaunuja on matkanut sieltä Elimäen Villikkalan kautta Anjalaan, ja tänne värkättiin täyttä päätä siltaa joen yli, josta sitten hyökkäysarmeija pääsee yli. Just tällä kohdalla, tämä on Inkeroisista Lauttarannan tien päästä nykyisin otettu tämä kuva. Tällä kohdalla oli juuri tämä linnake, jonka ruotsalaiset rakensi jo ennen Hattujen sotaa 1738. Ja se jäi sitten venäläisten puolelle. Venäläiset sitten värkkäsivät siitä oman linnakkeen
Ja taas kun ruotsalaiset välillä sitä piti hallussaan, niin sitä aina tykkäjä käänneltiin Puolaan jos toiseenkin. Mutta että tässä Inkeroisissa on ollut myöskin tällainen varustus tällä kohdalla. Tämä on varmaankin Kymijokin varren ensimmäinen linnake tässä Inkeroisissa ollut. No, Voikoskella tuosta ylöspäin kun mennään, niin muun muassa Voikoskella oli vartiosto. Siitähän Mäntyharju on siellä ylimpänä, raja kääntyi Mäntyharjulta sitten itäänpäin. Vuohjärven itärannalta on löydetty, viimeksi puhuinkin, niin tämmöisiä venäläisten varustuksia. Niitä Kouvolan Sanomatkin kirjoitti, tässä on ihan 1910 Kouvolan Sanomissa on tämmöisistä varustuksista juttu, mutta niitä ei ole silloin älytty sinne säilyttää ja ne on hävinnyt. Ei niin, minäkään, missä mä oon paljon liikkunut täällä, näillä alueilla pikkupojasta asti, kun on vähän sukulaisiakin siellä, mutta on ikinä kuullut semmoisista, mutta että siinä lehdessä oli niistä. Siellä on venäläiset tykkien kanssa Vuohijärveä vahdannut. Raja kulki tota linjaa, niin kuin tuossa näkyy, läpi Vuohijärven. Kinansaaresta osa oli Venäjän puolella. Perheniemessä Iitissä kävin tänä kesänä tämmöisen kiven kuvaamassa, Leirinmäki. Siinä on ollut sotaväen harjoituspaikka 1700-luvun puolen välin jälkeen ja semmoinen leirikeskus tavallaan, että sen aikuisen armeijan leirityksiä on järjestetty siinä. Kustaan armeijan osastot yöpyi siinä, niitä oli pitkin näiden tien varsia, myöskin rantatien sekä tämän Turku-Hämeenlinna-Ruotsulatien varressa, joka oli toinen tämmöinen päätie ja siitä sitten aina vähän kauempana sopivilla paikoilla oli isoja osastoja odottamassa hyökkäyskäskyä. Kyöperilässä Voikkaan kautta meni myös tie. Siellä piti kans olla vartiosta. Nämä on tietysti semmoisia oleellisia asioita, kun näitä tapahtumia alkaa hahmottaa, että missä on mennyt teitä. Nämä armeijaosastot päässyt liikkumaan muuta kuin teitä pitkin. Ja nämä pitää tietää, että niin kuin tajua, että miksi just Kyöperilässä oli tämmöinen 24 miehen komennuskunta. No, Kustaan suunnitelma oli vallata Hamina ensi vaiheessa. Pääsuunnitelma oli Pietarin valtaaminen. Mutta että siihen oleellisena osana liittyi Haminan valtaaminen. Ja suunnitelmaan kuului, että täältä Anjalan kautta hyökkää pääosasto, tuo ylinnuoli, Anjala, Liikkala ja sieltä Fredrikshamn, Hamina. Toinen osasto tulee rantatietä täältä. Ja kolmas, tämä alinnuoli, tuodaan laivoilla tuonne Haminan taakse ja näin Hamina vallataan. Ihan hyvä suunnitelma, ei siinä, ja se olisi varmasti, jos olisi kaikki mennyt putkeen, niin onnistunutkin, mutta se heti kättelyssä jo alkoi epäonni vaivata. Ruotsin laivasto lähti merelle 17. päivä heinäkuuta. Venäjän laivasto tuli vastaan Suursaaren kohdalla. Taistelu ei päättynytkään Ruotsin voittoon, vaan vaikka ruotsalaiset jälkeenpäin kyllä ilmoitti, että voitettiin. Mutta se oli käytännössä tasapeli ja jopa vielä sillä tavalla, että kun venäläiset kävi vähän nuolemassa haavojaan, sai heti täydennystä, he pystyivät ajamaan ruotsalaislaivaston Viaporiin ja sulkemaan sen sinne, ja Pietarin vallotushaaveet oli sillä selvä. Koko tässä sodassa nämä meritaistelut näytteli erittäin ratkaisevaa osaa, että vaikka täällä maalla taisteltiin paljon, niin oleellisimpia käänteitä aiheuttivat aina merellä tapahtuneet taistelut. Ruotsin sotalaivastoa johti Kustaan veli, Herttua Karl, joka naama vihreänä kulma istui kaiken aikaa kajuutassa ja yritti pidätellä pahoinvointia merenkäynnissä. Todellinen johtaja oli varakomentaja suomalainen Otto Henrik Nordenskjöld, jonka isä taisi olla, vai oliko isoisä myöhemmin kuuluisa tutkimusmatkailija. No, täällä Husulan leirillä Anjalan kautta hyökänneen osaston matkan varrella, eli tämä Kustaan pääjoukko, joka oli tullut Anjalasta, siellä upseerit teki kapinan. Ne huomasikin, että tähän tämä mitään puolustussotaa. Tähän on selvää hyökkäyssotaa, johon
kuninkaalla ei ole mitään oikeuksia. Ja siellä syntyi kovaa suukopua ja jopa niin kiihkeäksi meni keskustelu, että Eversti Hesteskuu teki sellaisen todella kardinaalimunauksen, se Kustaan perässä kulki ja takin liepeestä oikein otti kiinni ja selitti hänelle, mitä nyt pitäisi tehdä. Ja tämä varmaan maksoi tämän Hesteskuun pään, tämä takin liepeestä tarttuminen. Se oli kerta kaikkiaan sellainen, mitä Kustaa ei voinut antaa anteeksi. Hän myöhemmin, kun kaikki Anjalan liiton miehet oli tuomittu kuolemaan, niin hän armahti kaikki muut. Mutta Hesteskuuta ei. Ja armahdus useimpien kohdalla tapahtui sillä tavalla, että kun Tukholmassa oltiin jo mestaamassa näitä upseereita, pää oli pölkyllä, niin siinä vaiheessa pöllähti lähetti ja toi armahduskirjeen. Se oli aina viime hetki. Tämäkin oli harkittua ja voisi olettaa, että Hesteskuunkin pää varmaan pyörähteli kovasti siinä mestauskirveen alla, että missä se kirjeen tuo ja viipyy. Mutta sitä ei tullut koskaan ja kirves heilahti. Hän oli ainoa, joka telotettiin. No sen verran Kustaa sai vähän hommaa hanskaansa, että sellainen ponneton hyökkäysyritys sieltä Haminaa kohtaan tehtiin. Mutta ei siitä mitään tullut, kun tämä meren kautta tullut osastokin, tämän Kustaan sodan johtaminen oli, sanottaisiko niin kuin tämä ystäväni Pentti Airio, joka on ammattisotilas, niin sanoi, että se oli onnetonta luokkaa. Hän oli rohkea taistelussa, mutta hän ei ymmärtänyt niin kuin sodan johtamisesta, kokonaishommasta niin kuin yhtään mitään. Hän antoi tälle oleelliselle osastolle, kenraali Siegfriedin johtamalle maihinnousuosastolle sinne Haminan taakse myöskin ohjeen, että teet silleen kuin parhaaksi näet. Ja Siegfried katsoi parhaaksi lähteä pois. Se veti joukkonsa sieltä niin kuin via pori. No Haminan hyökkäys epäonnistui ja joukot perääntyi tuonne Liikkalaan. Tämä on Liikkalan valleilta tämä kuva otettu tuonne Haminan suuntaan. Eli joukot venäläiset ahdisteli matkalla ja lähes paniikissa tultiin takaisin tänne Liikkalaan. Ja täällä astuu kuvioihin tämä Johan Anders Jägerhorn, joka lähti viemään kuriirina upseereiden kirjoittamaa kirjettä Katariinalle. Tätä sanotaan Liikkalan nootiksi tätä. Nämä upseerit kirjoitti Katariinalle tällaisen sovinnollisen kirjeen, että Suomen kansa ei halua sotaa, tämä on kuninkaan aiheuttama. Että jos vaan armollinen keisarinna suvaitsee, niin ollaan valmiita rauhaan, ja he ehdotti siinä vielä, että jos keisarinna luovuttaisi takaisin vaikka tämän vanhan Suomen ja niin päin pois. Ja asialle lähetettiin tämä Jägerhorn, joka tämän aamioitiin vangin sieppaukseksi hänen lähtönsä ja näin. Ja, mutta hän sitten joutui jäämään sen tien sinne Venäjän puolelle loppujen lopuksi, ja semmoisena pienenä sivujuonteena muuten, niin Irlannissa arvostetaan tätä Anders Jägerhornia todella korkealle. Hän hyvin ihmeelliset elämänvaiheet oli, hän osallistui Irlannin vapaussotaan myöhemmin ja todella oli Towerin linnassa vangittuna kuuleman mukaan, kulutti aikaansa keksimällä ikiliikkujaa siellä, ei keksinyt. Tuli myöhemmin, vietti vanhuuden päivänsä Porvoossa, sit kun Suomi jo kuului Venäjään. Mutta hänkin oli tämmöinen idealisti. Ei hän ollut mikään niin tietoja, näitä voi myöskin lähestyä tämmöisen Suomen itsenäisyysajatuksen kannalta, että hän oli hyvin tällainen suomalaismielinen mies, myöskin tämä Jägerhorn, mutta sen aikuisessa maailmassa tietysti oli maanpetturuutta. Sippolan kartanon omisti Johan von Dahn. Tämä oli siirtynyt näille kuuluisille von Dahn suvulla juuri näihin aikoihin. Muuten tämä rakennus ei silloin ollut, kun näitä tapahtumia oli, tämä on minun ottama kuva tässä viime kesänä, tämä rakennettiin, tämä von Dahn rakennutti, vai hänen poikansa, kun rakennutti tämän vasta joitakuita vuosia myöhemmin, kun oli nämä Kustaan tapahtumat. Tässä oli toisen näköinen rakennus silloin, mutta sillä nyt ei ole isoa merkitystä. Tämä von Dahn oli Sprengpurtenin hyvä ystävä. Ja samanhenkinen oli tällainen itsenäisyysmies ikään kuin. Ja on aivan varma, että näitä Liikkalan noottiin johtavia
neuvotteluja käytiin täällä Sippolan kartanossa, tämän von Dehnin ja Sprengpurtenin johdolla. Sprengpurten vieraili täällä useita kertoja tämän sodan aikana. Aika erikoista on sekin, että tässä seuraavana kesänä Kustaa ollessaan tässä Liikkalassa, niin hänkin kävi tämän von Dehnin vieraana. Et en tiedä, kävikö hän neuvottelemassa jotain, että oliko tämä von Dehn tämmöinen välittäjä Venäjän hovin ja Ruotsin välillä, vai kuuluko se vaan sen ajan semmoisiin hienoihin tapoihin, että aatelismies meni aatelismien luon visiittiin ja vietettiin mukava ilta. Mutta joka tapauksessa hän kävi siellä, tosin suojana oli pari pataljoonaa sotamiehiä tuossa kartanon ympärillä. No, kun Kustaa kuuli tästä Liikkalan noottikirjeestä, niin hänhän raivostui silmittömästi ja vaati, että kaikki upseerit, jokaiselta pitää uskollisuuden vala tulla. Ja tässä vaiheessa tapahtui niin sanottu Anjalan liitto, joka tehtiin täällä Anjalan kartanon maisemissa, ei kartanossa siinä luultavastikaan sitä kirjoitettu, vaan kartanon lähistöllä, silloin olleessa semmoisessa tullirakennuksessa, joka on tässä. Tämä rakennus on tällä hetkellä siirrettynä Vredepyyn kartanon pihapiiriin. Se on siellä ja sitä sanotaan liittopytingiksi. Siellä on luultavasti kirjoitettu ja ainakin neuvoteltu tätä Anjalan liittoon johtaneita asioita. No, täällä kävi muun muassa Elimäen nimismies. Nimismies ei muuten ollut niin kuin tänä päivänä tuommoinen iso hallintoherra, vaan se oli talonpoikien edustaja. Oli hallintotehtäviäkin, mutta se oli säädöltään ihan talonpoika, niin hän kävi sättimässä täällä Anjalan pihalla upseereita, kun ne kapinoi kuningasta vastaan. Tämä kansa oli kuninkaan puolella. Ne oli ehdottomasti kuninkaan puolella ja pitivät näitä upseereita niin kuin ihan pettureina, kun ne tällaisia teki. No, Slör käytti niin kovaa kieltä kuulema, että olisi otettu kiinni ja varmaan raippoja annettu, mutta että pääsi livahtamaan pakoon. Kustaa kolmannella oli tässä vaiheessa niin tiukat paikat, että hän harkitsi jopa kruunusta luopumista. Että oli todella niin kuin ahdistava tilanne, mutta että hänen kannaltaan onneksi Tanska julisti sodan. Eli Tanska oli tämän Venäjän liittolainen, niin kuin tuossa alussa sanoin. Tässä vaiheessa Tanska julisti sodan ja Kustaa pääsi kasvojaan menettämättä palaamaan Tukholmaan, että nyt täytyykin lähteä hoitelemaan toisia asioita, ja hän meni sinne ja sotatoimet pysähtyi talveksi Suomessa. No, sitten sen talven aikana Tanskan sodassa kävi onnekkaasti, siihen puuttu muuten ulkovallat myöskin, Ranska, Englanti, niin kuin yleensäkin nämä politiikka, jutut, sotapolitiikatkin on aika ihmeellistä, että jotkut toiset saattaa päättää, että kenen annetaan voittaa ja kenen ei. Ja tässäkin tapauksessa niin nämä ulkovallat oli sitä mieltä, että ei Ruotsia tässä tilanteessa pidä lyödä, Venäjä vahvistuu liikaa. Ja ne oli mukana neuvottelemassa näitä asioita, että Tanska luopui sodasta samalla. Kustaa Mauri Arnfeldt, kuninkaan tämmöinen ystävä, sai nostettua siellä talonpojat armeijaan ja oli myös kova vastus tanskalaisilla, mutta se päättyi kaiken kaikkiaan niin kuin hienosti se Tanskan sota. Ja Kustaa sai arvovaltaa ja suhdanteet kääntyi täysin, hän sai säädyt, lähinnä nämä alemmat säädyt puolelleen ja hänelle annettiin täydet vallat jatkaa sotaa ja nämä joutui tosi huonoon jamaan. Sitten nämä Anjalan liiton miehet ja todella vangittiin ja tuomittiin kuolemaankin ja armahdettiin sitten paitsi se Hesteskuu. Että tämmöisiä tapahtumia. No, seuraavana kesänä venäläiset käynnisti sotatoimit pääosin Savossa. Ja siellä Porrassalmen taistelussa niin tällaiset kuuluisat sanat lausui tämä Yrjö Maunus Sprengpurten, omat koirat purivat. Hän oli mukana siellä taistelussa ja hän oli kehittänyt tällaisen lyhytpiippuisen aseen, tussarin, omille sotilailleen ja tavallaan niin kuin hänen kouluttavansa mies ampui niin kuin hänen kehittämällään tussarilla luodin, joka haavoitti häntä, ja siitä tämä sanonta, omat koirat purivat. Toinen tällainen kuuluisa Porrassalmella haavoittuneena oli taas Ruotsin puolella
von Döbeln, joka sitten lopun ikäänsä joutui pitämään tällaista otsapantaa, josta hän on tullut kuuluisaksi. No Kymijoella venäläiset hyökkäili jo huhtikuussa yli tällaisia pienempiä paikallisia hyökkäyksiä. Värälän, Vilppulan kylissä kasakat riehu hävitti niitä. No Kustaa saapui juhannuksen alla Elimäelle, jossa oli edelleenkin tämä Kymijoen rintaman päämaja kenraaliadjutantin von Platenin johdolla. Ja täällä suunniteltiin, että sen Savon rintaman helpottamiseksi pitää nyt hyökätä Kymijoen yli ja täältä kautta venäläisten kimppuun. Ja tässä kohdassa sitten suunniteltiin hyökkäys, josta usein täällä Kouvolan seudulla puhutaan, eli hyökkäys Kymijoen yli tältä kohdalta, Mäki-Kouvolan kohdalla. Paikka valittiin sitä varten, tässä on sama tänä kesänä otettuna ilmakuvana, että tässä voitiin täällä Matulanojassa valmistaa tällainen lautta, joka sitten työnnettiin tuohon jokeen, kun H-hetki tuli, ja siinä käy tällainen akavirta pyörre, joka käänsi sen lautan kätevästi paikalleen, ja samalla sitten hyökkäysosastot painu yli. Tämä oli niin kuin aika ovelasti valittu paikka. Täällä Mäki-Kouvolan puolella pitkin rantaa venäläisillä oli asemia, tykkiasema Mäki-Kouvolassa. Vähän onnekkaastikin siihen tuli täys osuma. Upseeri ja 40 sotamiestä kuoli laakistaan. Venäläiset joutui vähän niin kuin paniikkiinkin, lähti perääntymään ja ruotsalaiset ampas yli. Tässä kohdassa tarinat kertoo sitäkin, että Kustaa olisi niin kuin ensimmäisenä ratsastanut joukkojen kärjessä sillan yli ja saanut miehet peräänsä, mutta että luultavasti se on sellainen todella upea tarina, vaan tuskinpa vaan kuningas. Joidenkin tarinoiden mukaan Kustaa saapui, tai tietojen mukaan seuraavana iltana vasta tänne paikalle, mutta eletään nyt vaikka siinäkin tarinassa, että Kustaa johti. Joka tapauksessa se oli hieno joen ylitys. No venäläiset vetäytyi, ruotsalaiset leiriytyi vähäksi aikaa odottamaan sitä, että saatiin kaikki porukat joen yli. Tosin ei kaikkia jostain syystä otettu sittenkään. Sinne jätettiin sinne joen taakse vielä 2000 miestä, joka taas vähän kuvaa myöskin sitä Kustaan johtamistaitoakin kenties, että hän ei niin kuin täysiä voimia ottanut mukaan hyökkäykseen venäläisten kimppuun. No, ruotsalaiset lähti etenemään 28.6. tämän nykyisen Kouvolan yli ja vähän ennen Tykkimäkeä. Suurin piirtein siinä, missä tie kääntyy sinne, vanha tie kääntyy sinne Käyrälammen rantaa kohti Jokelaa. Siinä risteyksen paikkeilla kohdattiin venäläiset ja taistelut alkoivat. Tämä aika kiva kuva tämä, vaikka tämä on jostakin otettu tällainen suttunen kuva, mutta siinä voisi hyvin kuvitella, että tuo olisi vaikka tuossa Tykkimäen maastossa ruotsalaiset etenemässä. Tykkimäen nimi tulee näistä taisteluista, että ruotsalaisilla oli taistelun jossakin vaiheessa tykitasemissa tässä Tykkimäessä. Venäläisillä oli yksi johtajista, kasakkakenraali Fedor Denisov, jonka nimi vilahtelee täällä joka paikassa. Hän oli ihan aito kasakka, joka oli kohtalaisen rivimiehestä noussut todella kuuluisaan asemaan Venäjän armeijassa, ja hänestä alkoi hyvin kuuluisa venäläisupseerisukukin. Venäläisiä oli 4000 miestä täällä, ruotsalaisia ehkä vähän vähemmän, joidenkin tietojen mukaan 2500. Voi olla, että oli, Airion kanssa olemme arvioineet, että heitä oli lähes saman verran, kun ajattelee näitä joukko-osastoja, niin saattoi olla saman verran. Tosin osa kiersi ruotsalaisista toisen kautta varmistamaan sivustaa. Venäläisillä oli myöskin tällainen Fabian Gotthard Steinheil, jo yhtenä upseerina. Steinheilistä tuli Suomen kenraalikuvernööri, sitten kun siinä oli ollut Sprengporten vähän aikaa, niin hänestä tuli kai 15 vuoden ajaksi Suomen kenraalikuvernööri 1800-luvulla. Hän kohosi hyvin tällaiseen merkittävään asemaan.
Hän oli yksi myöskin Suvorovin linjan pääarkkitehdeistä. Tässä kun aina puhutaan siitä Suvorovin linjasta, niin tulee semmoinen mielikuva, että se Suvorov on itsenne piirtänyt ja ollut kehittämässä, mutta totta kai hänellä oli apulaisia, joista yksi merkittävin oli tämä Steinheil. Hän johti ja varmaan hyvin pitkälle piirsikin utinlinnoituksen. Tämä on ilmasta utinlinnoitus. Tuosta näkee hienosti nuo edelleenkin nämä, minkä näköinen tämä oli. No, utinlinnoitus rakennettiin paikalle, johon antoi tavallaan niin kuin piirustukset tämä utin taistelut. Nämä oli kaikki nämä linnoitukset semmoisilla paikoilla, johon ikään kuin tämän Kustaan sota antoi mallin. Ja myöskin tämä, ja kun tästä katsotaan Haukkajärveä ja tuolta alkaa Haukkasuo toiselta puolelta, niin se oli kyllä ihan upealla paikalla, että se tukki täydellisesti niin kuin kulkuväylän Lappeenrannan suuntaan. Utin linnoituksessa oli niin kuin näitä kaikkia muitakin linnoituksia, niin se työllisti tuhansia miehiä. Siellä oli noin 1100 miestä rakentamassa sotilaita ja talonpoikia. Ja näähän oli nämä rakennustyöt sellaisia, että niissä kuoli paljon ihmisiä. Ne oli todella ankaria töitä. Lähinnä sotilaita kuoli. Talonpojat oli oikeastaan paremmassa asemassa, he sai palkkaakin siitä ja kerrotaan, että oli aika mielelläänkin näissä töissä, mutta nimenomaan sotilaille nämä oli ankaria töitä. Tässä on piirustuksena tämä ja tie kulki siihen aikaan täältä toiselta puolelta. Tässä oli tällaiset siivekkeet vielä tukkimassa niitä alueita, mitkä jäi ikään kuin linnoituksen ulkopuolelle. Miesvahvuus oli suurin piirtein sen aikuinen pataljoona suunniteltu utin linnoitukseen. Tykkejä 26 kappaletta. Utti oli semmoinen Taavetin linnoituksen etuvartioasema tavallaan. Ja ei ollutkaan tarkoitus, että sen olisi tolkuttomiin pitänyt kestää hyökkäystä. Oli määritelty, että vuorokausi on Utilla aikaa omin voimin pärjätä. Laskettiin, että Taavetista vuorokaudessa kestää apujoukkoja paikalle tulla, että jos hyökkäys tapahtuu. No, työt lopetettiin 1799, niitä ei koskaan tehty ihan täysin valmiiksi. Ja niin kuin tiedämme, niin ei näitä koskaan sodassa kokeiltukaan, että miten hyviä ne oli. No, se Kustaan sotaan taas Utin taistelun jälkeen, eli Utti oli tiellä, Uttismalm. Tässä tuli taas se Kustaan tavallaan niin kuin heikkous sotapäällikkönä esiin. Venäläiset oli lyöty. Kaatuneita satoja, perääntyi kohti Kaipiaista. Kustaa jäi Utin kentälle pitämään voiton paraatia. Jako kunniamerkkiä, rahapalkintoja, ylensi hyvin taistelleita upseereita. Ja sen jälkeen palattiin Kouvolan kylälle. Sinne jätettiin kenraali Kaulbars parin tuhannen miehen kanssa. Ja loput lähti kohti Liikkalaa. Mentiin Viialaan. Ja taistelusuunnitelma oli, että vallataan Liikkala. Ja ihan hyvä taas oli suunnitelma siinäkin. Toinen osasto meni Haminantietä, varsinaista Haminantietä, eli Myllykoskelta Liikkalaan. Toinen meni huonompaa metsätyötä tietä Mämmälään, Inkeroisiin. Sieltä tuli täältä Viialan kautta kolonna. Siitä saatiin vahvistuksia, tarvikkeita ynnä muuta. Ja tarkoitus oli, että täältä Mämmälästä Liikkalaan toisen kautta toinen osasto kimppuun. No, muuten meni taas hyvin, mutta tämä Liikkalan kautta edennyt osasto joutui taisteluun tässä matkan varrella. Siellä oli venäläisosastot vastassa ja ne ei kerinnytkään aikataulun mukaan sinne Liikkalaan. Ne myöhästyi vähän. No, osasto, joka täältä tuo kenraali von Platenin johdolla muistaakseni meni tätä kautta, se valtas kyllä Liikkalan. Mutta siinä kävi näin, että venäläiset kerkesi kaikki kolonnansa ja tarvikkeensa viedä pois. Kolme kivääriä jäi kuulemma sotasaaliiksi. Jos tämä olisi tämä toinenkin osasto täältä aikataulussa ennättänyt, ei se paljon myöhästynyt, mutta riittävästi kuitenkin, niin olisi saatu venäläiset aika lailla totaalisesti tuhottua. No, tämän jälkeen jälleen
Venäläiset vetäytyi, Kustaa jäi paikalleen. Tässä välissä hän lähtikin sinne Sippolan kartanoon von Dänin vieraaksi vähän kestittäväksi muun muassa. Se oli nämä tapahtumat tässä välissä. Ja hyökkäystä jatkettiin vasta muutaman päivän päästä. Yritettiin Haminan suuntaan. Se loppui heti kättelyssä. Venäläiset oli taas nuollut haavansa, pannut puolustuksensa kuntoon ja eteneminen päättyi siihen. Jouduttiin palaamaan takaisin. No, tämä Liikkalan linnoitus sai näistä Liikkalan taisteluista taas Suvorovin papereissa paikkansa. Siinä käytiin ankaria taisteluita ja Liikkala on neljän tiesuunnan risteyksessä. Et sinne tuli Kaipiaisten suunnasta, Enäjärven suunnasta, tie Kouvolasta, Mämmälästä ja Haminan tietähän suojattiin. Tässä on Liikkalan linnoituksen piirustus ja tuolla on se, tavallaan tästä menee Haminan tie. Linnoituksesta hallittiin tienristeysaluetta, sinne tehtiin tällainen sivupesäke, katvetie sinne, josta pystyttiin ristiin ampumaan sinne. Ja Liikkalan linnoituksen taakse Suvorov kehitteli pataljoonalle kasarmit näillä tämmöisillä piirustuksilla. Siinä oli tarkoitus majoittaa reservipataljoona, eli noin 400-500 miestä tarvittaessa. Tämmöisiä rakennelmia on myös siellä ollut siellä Liikkalasta Haminaan päin menevän tien varrella. Samoilla piirustuksilla Suvorov teki tuohikottiin varuskunnan. Eli nyt tässä vaiheessa Kustaan sodan jälkeen tehtiin tuohikotin varuskunta tällaisilla piirustuksilla niin ikään pataljoonaa varten. Että se on aika iso ollut sielläkin. No, Liikkalassa töitä johti tällainen insinööri, eversti vai liekko ollut silloin jo kenraali van Suhteleen. Tässä on Liikkalan valleilta Sippolaan päin kuva. Ne on edelleen näkyvissä oikein hienolla tavalla siellä. Ja tämä Suhteleen oli hollantilainen upseeri, joka palveli Venäjän armeijassa, oli insinööri. Mutta että oli insinööri eversti, insinööri kenraali, johti myös sotatoimia täällä Anjalan tienoilla. Ja tämmöistä Katariina Suuren semmoista tyylitajua osoittaa, että hän antoi tälle ansioituneelle kenraalilleen Liikkalasta 300 sielua ikuisiksi ajoiksi. Täällä on Liikkalan hovi, se on kaikki ollut jossakin tuolla tästä näistä valleista niin kuin tänne päin. Sitä ei ole olemassa enää tänään. Perustettiin Liikkalan hovi, jossa tämä itse Suhteleen ei juurikaan koskaan ollut, mutta hänen tyttärensä Helena van Suhteleen, kreivitär, jopa asui siellä. Ja tänä päivänäkin hän siellä on tällainen matkaopas, joka antaa opastuksia kreivittäreksi pukeutuneena, että Liikkalaan liittyy tällainenkin sivujuonne. No, Liikkalan tapahtumien jälkeen Kustaan katse suuntautui uudelleen tänne Kaipiaan. Hän kuuli, että Savosta on tulossa lisäjoukkoja ja Kustaa ajatteli, että no sittenkin sinne piti mennä. Antoi tälle Kouvolan osastolle käskyn lähteä etenemään Utin kautta Kaipiaisiin. Ja taas ihan hyvä suunnitelma. Eversti Friesendorf tulee Liikkalasta Enäjärven tietä ja kahdesta suunnasta vallataan Kaipiainen. Mutta jostakin syystä tiedot oli ihan puutteelliset. Kaipiaisissa oli todella ihan moninkertainen venäläisjoukko verrattuna tähän Kauluparssin porukkaan. Ja tämä eversti Friesendorfin joukkokin kääntyi takaisin. Jossakin päiväkirjassa on semmoisia merkintöjä ikään kuin aikalaiskirjoituksena, että Kaipiainen olisi vallattu, jos Friesendorf olisi osallistunut hyökkäykseen, mutta K. oli tehnyt suunnitelman Kauluparssin kukistamiseksi. En tiedä, oliko siihen aikaan jo tällaisia kenraalien välisiä kateuksia ja tämmöisiä, ja ajateltiinko, niin kuin viime sodissakin hän oli uskomattomalta tuntuvia juttuja, että korkeat upseerit kiisteli keskenään ja aiheuttivat sillä tavalla turhia satojen miesten kuolemia jopa. Että oliko tähän aikaankin jo tällaisesta kysymys. Mutta tämä Kauluparss sai joka tapauksessa niin kuin todella niin kuin rajusti selkäänsä siellä Kaipiaisissa 15. heinäkuuta joutui palaamaan takaisin Uttiin ja Kouvolan kautta, tässä on nykyinen Kouvolan Kymenlukko on tässä, missä lukee Korsmalm, jonka muuten Veikko Talvi on tulkinnut hautausmaa. Mutta tämä toinen merkitys tälle Korsmalmille on
tienristeysalueet. Se voi tarkoittaa sitäkin. Mutta joka tapauksessa tässä Kouvolan keskustan alueella näiden tapahtumien yhteydessä taisteltiin mennessä. Siinä varmasti oli tällaisia viivyttäviä venäläisosastoja ennen kuin UTIn taistelu alkoikaan. Ja varmaan tässä takatullessakin saattoi olla näin, että tässä taisteltiin. Ja tässä Kouvolan alueella, kun on rakennettu taloja vanhan Kouvolan alueella, niin näitä sotilaiden jäänteitä on löytynyt täältä luurankoja. Tähän haudattiin miehiä tähän niille sijoilleensa. No, Kaulbars vetäytyi saman tien venäläisten ahdistamina joen toiselle puolelle, käänsi, eli niin sanotusti taittoi sen sillan sinne toiselle puolelle ja lähtivät perääntymään kohti Ummelijokea. No, tästä suuttui melkoisella tavalla Kustaa. Hänen tulkintansa mukaan Kaulbars raukkamaisesti luovutti Kouvolan kylän venäläisille ja jätti vielä sillankin tuhoamatta. Erotti Kaulbarsin, määräsi toisen komentajan ja Kaulbars vietiin tuonne Mustilan kartanoon vangittavaksi ja vangituksi ja tuomittiin myöskin kuolemaan. Hänetkin Kustaa sitten kuitenkin armahti, ettei kuolemantuomiota ei toteutettu, mutta virka meni ja kunnia meni. No, tämä uusi komentaja Kreivi Hamilton ajoi venäläiset taas joen toiselle puolelle. Nämä monet, koko Kustaan sodan tapahtumat on aaltoillut tässä Kymijoen kahta puolta. Puolelta toiselle hyökätty ja työnnetty takaisin ja verta on vuodatettu. No, täällä Liikkalan seudulla taas Kustaan joukot muutaman kerran sahaili, ne peräytyi välillä Mämmälään ja takaisin Liikkalaan. Loppujen lopuksi Kustaalla oli ilmeisesti tässä vaiheessa aikomuksena hyökätä Haminaan, mutta upseerit oli sitä mieltä, että ei kannata, siellä on niin rankka vastus, että ei mennä. Tähän varmaankin myöskin Ruotsinsalmen ensimmäinen meritaistelu. Sinne oli kasaantunut Ruotsin saaristolaivasto Haminan edustalle sitä varten, että hyökätään Haminaan kahdelta kautta. Kustaa ei tullutkaan ja venäläiset piiritti sen saaristolaivaston Kotkan edustalle ja siellä se kärsi todella ankaria vaurioita ja ruotsalaiset hävisi rajusti sen Ruotsinsalmen ensimmäisen meritaistelun. Kustaa vetäytyi joukkoineen tuonne Inkeroisiin, Mämmälään ja Anjalan puolelle, venäläiset perässä kahta kautta joen vartta ja aloittivat välittömästi ankaran tulituksen tänne Anjalan puolelle. Ja tässä vaiheessa paloi tämä Anjalan kartano. Kerrotaan, että tätä Kustaa oli paikalla ja seurasi tätä tulipaloa siinä läheisellä vieressä olevalla vuorella. Myöskin kirkko sai osumia, vaurioitui, kello tapuli, paloi. No, elokuun 14. päivä, eli tulitusta jatkui 2-3 viikkoa lähes tulkoon. Ja elokuun 14. illalla venäläiset aloitti todella ankaran hyökkäyksen. Veneitä oli tuotu paikalle, kasakat jollakin konstilla sai koukun siltaan. Tässä oli ehjä silta, tällainen uiva silta. Ja sai vedettyä sen joen yli. Ja venäläiset sai sillanpääaseman toiselta puolelta, kunnes yön kuluessa eversti Pauli sai työnnettyä heidät takaisin. Tässä on Kustaan sodan aikana löydettyjä kuulia. Nämä on Kouvolan alueelta löydettyjä, mutta samanlaisia on tiedänkin ihan yksityisestikin löytynyt sieltä Anjalan pellolta. Et sitä on muun muassa tämän tapaisilla kuulilla tulitettu varmasti ankaraan malliin. No, Ruotsinsalmen tappion jälkeen Ruotsin laivasto oli raaja rikko, mutta tämän talven aikana suorastaan uskomaton homma tehtiin. Suomen telakat Viaporissa, Tammisaaressa, Turussa, monissa muissa paikoissa. Yötä päivää värkkäs uusia laivoja, korjas rikkoutuneita ja keväällä 1790 oli 2 kertaa suurempi saaristolaivasto. Näiden nimet on muuten oli näiden fregattien Turunmaa, Pohjanmaa, Hämeenmaa, näitä samanlaisia, jotka nytkin on näiden tykkiveneiden niminä. No, keväällä kuningas oli jo oikeastaan syksyllä
edellisenä syksynä käynyt Savossa ennen kuin hän lähti Tukholmaan. Varmaan silloin oli siellä jo sovittu, että keväällä aloitetaan hyökkäys sieltä Savon kautta. Ja keväällä ensimmäisenä jo jäitten keskellä laivalla vaikeuksia kärsien Kustaa tuli Suomeen ja sinne Savoon, jossa joukkoja johti tämä hänen hyvä ystävänsä, suorastaan kaverinsa, Kustaa Mauri Armfelt. Ja sieltä alkoi hyökkäys kohti Kärnäkoskea ja Partakoskea. Ja tässä on kuva tänä päivänä näistä Kärnäkosken linnoituksista, jotka sitten myöhemmin kuului tähän Kustaa Suvorovin linjaan, eli Kärnäkoski on siellä. Kun mennään tätä linjaa täältä Ruotsinsalmi, Kymilinna, Liikkala, Utti, Järvi, Taipale, Kärnäkoski. Ja siitä alkaa Saimaan alueet. No, näihin Kärnäkosken ja Savitaipaleen taisteluihin keväällä 90, niihin osallistui vahvasti myös Ruotsin tämmöinen saaristolaivasto. Ruotsilla oli kymmenittäin, taisi olla sadoittain laivoja täällä Saimaalla, pieniä tykkijollia. Ja varmaan siitä taas Suvorov sai mallin, että tänne Saimaalle hän rakensi mahtavan tällaisen sisävesilaivaston sodan jälkeen, jonka satamia oli Kärnäkoskella, Lappeenrannassa. Ja jotta päästä Savonlinnaan asti, niin tänne matkalle piti kaivaa lähes kilometrinkin pituisia kanavia. Siellä on valtavat kanavajärjestelmät, jotka liittyy näihin Suvorovin töihin. Siitä syystä, että raja kulki niin, että olisi joutunut muita väyliä pitkin menemään Ruotsin puolelle. Eli tässäkin jälleen nämä Kustaan tapahtumat oli mallina. Kustaa siirtyi Savosta Jaalaan. Siellä oli 3000 sotilaan osasto valmistautumassa Pyörylän kautta, tässä on vanha kartta, Anttilan kautta, Valkealaan. Ja siellä venäläisosasto jälleen sen kasakkakenraali Fedor Denisovin johdolla, noin 3000 miestä, jonka kimppuun Kustaa hyökkäsi 29.4. Ja täällähän on täällä Valkealasta Hillosensalmelle menevän tien varrella, kilometrin verran, vähän toista kilometriä kirkolta, kivi, jonka takana kerrotaan, että Kustaa seurasi tätä Valkealan taistelua, joka käytiin tässä kirkon ympäristössä. Tässä on vanha ajan oman aikansa kartta, josta vanha tie meni suurin piirtein sitä väylää, jossa se Valkealassa koukkaa Kustaa kolmannen tienä nykyään tästä tällä hetkellä yleisemmin käytössä olevasta tiestä. Toukokuun ensimmäisenä päivänä venäläiset ryhtyi taas Anjalaa röykkyyttämään tykkitulella ja muutaman päivän päästä 5.5. teki kovan hyökkäyksen ja saikin Anjalan vallattua. Ruotsalaiset kärsi todella ankaria tappioita, 300 miestä kaatui. Tämä on venäläiskenraali Tutskovin piirtämä kartta Anjalan alueesta. Tässä on Anjala tai piirrettämä, täällä on se nykyinen Inkeroinen. Tuossa on silta, nykyinenkin silta on lähes tulkoon samalla paikalla. Nämä on aika hienoja nämä vanhat kartat. No, ruotsalaiset vetäytyi taistellen Villikkalaan päin, teki vastahyökkäyksen niin sanotun Korhosen sillan maastossa. Venäläiset teki ovelan sotaliikkeen, kiersivät Junkkarijärven, jolla sai taistelun ratkeamaan venäläisten voitoksi, ja ruotsalaiset joutui Villikkalan suuntaan peräytymään. Myöskin täältä Anjalan alueelta on löytynyt haudattujen sotilaiden jäänteitä. No, venäläisten hallussa oli tämä Anjalan kirkon kyllä kuukauden päivät. Samoin Ummeljoki oli suurin piirtein saman ajan. Kunnes sitten toukokuun lopussa kenraali von Platen hyökkäsi täältä Korhosen suunnasta Anjalaan ja sai venäläiset työnnettyä joen toiselle puolelle, ja samalla sitten jatkettiin joen vartta ja saatiin Ummeljoki myöskin vapaaksi. Keltissä ja Napalla venäläiset oli toukokuun alkupäivinä päässyt vastarannalle myöskin. Näihin tapahtumiin liittyy myös se, että Kustaa oli siellä Valkealan taistelun jälkeen jäänyt Valkealaan, Pappilaan,
Ja kun hän kuuli, että venäläisiä alkoi lähestyä myöskin tätä Valkealaa, venäläiset aktivoitu liikkeelle, niin tarina kertoo, että Kustaa joutui pappilan ikkunasta lähes alushoususillaan säntäämään pakoon. Tästä on kaiketi jossakin näytelmissäkin esiintyy tällaiset tilanteet. No, toukokuun 19. päivä käytiin Tillolan taistelu, joka on tässä Kouvolasta Kausalaan menevän tien vierellä. Hän on nämä viitat. Siinä on se Tillolan taistelun paikka. Siellä oli siihen aikaan vielä jäljellä entisiä varastoparakkeja, jotka oli ollut silloin siellä, kun raja oli ollut kauempana, mutta ne oli siirretty radan suuhun, mutta siellä oli vielä jäljellä tuon nuolen kohdalla tämmöisiä vanhoja sotilasparakkeja. Ja sen maastossa käytiin todella ankara ja paljon kuolleitakin vaatinut taistelu, jossa ruotsalaiset löi venäläiset. Jälleen Fedor Denisov oli venäläistä, että hän on tosiaan monessa paikassa venäläisjoukkojen johdossa ollut. Tästä kuvaa joukkojen asemia taistelun eri vaiheiden aikana. No, eversti Pauli, joka johti ruotsalaisia Tillolan taistelussa, otti haltuunsa Kymijoen rantaa tänne Värälään asti, Vilppulan kylät, venäläiset siirtyi tänne toiselle puolelle, Kustaa yllytti Paulia ylittämään joen, mutta hän ei ruvennut siihen uhkayritykseen. Venäläisillä oli ihan toisenlaiset voimat täällä nyt, kuin mitä oli ollut silloin Mäkikouvolan valtauksen yhteydessä. Pauli teki viisaasti, odoteltiin, katsottiin, tilanne oli kireänä joen kahta puolta. Venäläiset hyökkäs Pyörylän kautta Jaalaan, eli tapa, josta kerroinkin juuri alussa, että siellä Jaalan linnoituksessa tämän hyökkäyksen aikana osasto lähti marssiharjoituksiin, josta jaalalaiset oli pitkään katkeria, kun sotaväen majoittaminen ja varustaminen ja ylläpito rauhan aikana, niin sehän ei ollut halpaa hommaa. Ja sitten kun olisi pitänyt tuota vähän saada vastinetta rahoilleen, niin soturit ei jäänytkään puolustamaan Jaalaa. Järvitaipaleen linnoitus siellä tuota, Tuohikotista Savitaipaleelle päin, joka on Kouvolan ja tämän Savitaipaleen rajalla, niin sekin sai alkunsa taistelusta. Eli täältä Tuohikotista päin tuli kesällä, keväällä 1790 ruotsalaisosasto, jonka tarkoitus oli mennä tätä kautta tänne Savitaipaleelle auttamaan sitä Armfeltin porukkaa, joka siellä taisteli, ja toisaalta myöskin toista tietä Taavettiin ja sitä kautta venäläisten selustaan. Ja tällä paikalla kasakkakenraali Denisov torjui tämän hyökkäyksen. Ja tässä on taas ilmakuva tänä päivänä tästä Järvitaipaleen linnoituksesta. Voi vaan kuvitella, miltä on tuntunut siihen aikaan aina näiltä venäläisistä sotilaista, jotka on joutunut tänne Jumalan selän taakse. Täällä ei ollut niin kuin mitään siellä, että tässäkin oli pari komppaniaa miehiä. Tuosta Savitaipaleen taistelusta sen verran, että siellähän haavoittui tämä kuninkaan kaveri Kustaa Mauri Armfelt pahasti. Ja sen ajan tavallaan sodankäynti herrasmiesmäisyydestä, jos nyt sodassa semmoisesta voi puhua, niin kertoo se, että kun Kustaa oli kovasti huolestunut, että miten sille on käynyt, niin hän kysyi venäläisiltä sitä, että miten sille kenraalille siellä oikein on käynyt. Ja venäläisiltä tuli hyvin kohtelias kirje ja selvitys, miten Armfelt voi olosuhteisiin nähden hyvin, että hänen majesteettinsa voi olla rauhallisin mieli. Että jotain tällaista herrasmiesmäisyyttä on sodassakin. Tässä on näiden Järvitaipaleen ja Tuohikotin paikat suurin piirtein, eli Tuohikotti on suunnilleen tossa, ja Järvitaipale tuli siitä kymmenkunta kilometriä sinne Savitaipaleelle päin. Ja Tuohikotin kasarmien, jotka rakennettiin Suvorovin aikaan, tähän muotoon, niin kuin tässä on, tielinja kulki silloin täältä vähän ohi. Eli jos joku haluaa niitä käydä katsomassa, niin tästä hyvin paikallistuu, kun tullaan Kouvolasta päin, niin ne kasarmin paikat on täällä, löytyy sieltä oikealta puolelta. Tielinja meni aikaisemmin vähän eri paikasta.
No heinäkuun alussa Kustaa joutui Viipurinlahdelle laivastonsa kanssa vielä pussiinkin. Siinä oli yksi vaihe, milloin olisi venäläisillä ollut täysi mahdollisuus koko laivasto lyödä. Kustaa onnekkaasti pääsi murtautumaan sieltä ulos. Tätähän sanotaan Viipurin kujanjuoksuksi tai Viipurin läpimurroksi. Siellä on räjähdyskin. Siellä Kustaan porukat suunnitteli, että semmoisella tervalla varustettuja proomuja uitetaan venäläislaivojen kupeeseen ja sitten sytytetään ne tuleen, niin ne aiheuttaa savua ja muutenkin edistää heidän toimiaan, mutta siellä kävi sillä tavalla, että yksi kippari oli vähän juovuksissa siellä ja se polttikin vahingossa oman laivan, ruotsalaiskapteeni, että se ajautukin niin kuin oman sotalaivan kupeeseen tämä proomu ja näin, mutta että savua vissiin tuli riittävästi ja läpimurto onnistui. No viikkoa myöhemmin Ruotsin salmessa sitten iskettiin oikein kunnolla yhteen, että tämä on varmaankin tämä ainakin Itämeren suurin meritaistelu oli siinä, liekö koko Euroopan, jossa Ruotsi onnekkaasti voitti lähinnä tuulienkin edesauttamana. Ja kun tässä vaiheessa molemmat oli jo aika lailla kypsiä rauhantekoon ja kärsi sotaväsymyksestä, niin tämän Ruotsin salmen taistelun jälkeen aloitettiin rauhanneuvottelut, jotka loppujen lopuksi solmittiin 14. elokuuta Tolkkilan kartanon maastossa. Tuolla on Mäkikouvola taas ja ne ylityspaikat siinä, Tolkkilan kartano on siellä. Sen maastossa oli tällainen rauhan temppeli, jossa nämä paperit allekirjoitettiin 14.8. Vahvistettiin kyllä vasta 20.8. mutta tosiasiassa sotatoimet loppu 14.8. Rauhan kivi on siellä niin sanotun Puttenbrokin tien varrella. Puttenbrokin tieksihän sitä sanottiin joskus, kun sen ennen hattujen sotaa teetti tällainen kenraali Puttenbrok. Sota tarkoituksiin senkin tien. Sota päättyi tasapeliin. Et se oli niinku siinä mielessä oikeastaan turha, jälleen yksi turha sota. Kuolleita tuli paljon siviilejä, paljon sotilaita. Ruotsalaisia noin 11 000, venäläisiä saman verran ja todellakin rajat jäi entiselleen. No sodan jälkeen, tässä on Utin lindotuksesta hyvä talvikuva, sodan jälkeen rakennettua Suvorovin linjaa, sitä valtavaa, voi vaan kuvitella paljon siihen on ruplia mennyt. Sitä ei koskaan käytännössä testattu, koska Suomen sodassa venäläiset vyöry tästä toiseen suuntaan yli ja sitten raja tuli Haminan rauhassa Pohjanlahteen ja Tornion jokeen ja linnoitukset jäi täysin tarpeettomina tänne tavallaan sisämaahan. Ruotsin puolella Kustaan sodan jälkeen tehtiin tosi vaatimattomia varustuksia verrattuna näihin Suvorovin valtaviin linnoitusketjuihin, mutta jotain kuitenkin. Villikkalassa siellä sen pitkän sillan tien päässä, niin siellä on edelleen nähtävissä metässä tien vierellä tällaisia vallituksia. Siihen ruvettiin rakentamaan linnoitusta. Ja tehtiinkin aika pitkälle, mutta kesken sekin jäi. Sitä vähän testattiin sotatoimissa. Sitä testattiin Suomen sodassa sillä tavalla, että sieltä tältä Villikkalan kautta Elimäen suuntaan tuli yksi venäläisosasto. Täällä oli täällä Villikkalan linnoituksissa korpraali ja kymmenkunta miestä ja nekin katsoivat kyllä viisaammaksi poistua takaviistoon laukaustakaan ampumatta. Eli oikeasti sitä ei niinku taistelussa koeteltu ollenkaan. Mutta tällä tavalla Kustaan sodasta ja siihen liittyvistä, läheisesti liittyvistä näistä Suvorovin linnoituksista tällä kerralla. Ja kiitän teitä mielenkiinnosta ja ensi kerralla puhutaan Suomen omista varuskunnista 1918 jälkeen Kouvola ja Utti ja niin päin. Kiitoksia.